Eipä hei. Kaikenlaiset ja moiset. Taas ollaan hiekan päällä. Tai siis hiekan alla. Viimeksi löytyi hampurilaispaikka, missä ei ollut mitään, mutta täällä on marketti. Jos on jotain. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Auto taas kiinni ja täältä varmaan olisi kiva päästä nukkumaan, mutta täällä ei varmaan sänkyä löydy. Okei. Täällä löytyy Offroad Tire 360, mitään chanssiä hankkia sellaisia tuulilasia. Mä en tiedä miksi saattaisin tuulilasia, kun se on ehjä. Tai siis niinku, että kai, miten se voi rikkoa sen tuulilasin. Täällä mennään takahuoneeseen puolelle. Tynnyreitä. Romuja. Takakonttia kai saa auki, voit tutkia sieltä. Okei. Okay. Mitäs mä voisin tuonne myydä? Toolboxi. Petrol canister. Ostatko mulle tämmösen? I don't need it. Okei, okay. Se ei ottanut sitä. Tuossa olisi toi rengas. Tässä joku safkapurkki. Okei, 21 rahaa tuli siitä. Saanko sen takaluukko auki? Saa. Pineapple chunks. Canned meat. Se on nälkätilanne, tai siis toi, että en tarvitse mitään. Pillereitä, flare. Flare mä itseasiassa myyn sulle pois. Tai ainakin yritän myydä. Sininen flare. Se 25, siitä on hyvät rahat. Työkalupoksia ei varmaan kannata myydä. Entäs maalipurkit? Kyllä se on kolme siitä toisesta, mutta toisesta saa enemmän. No. On tyhjempi se toinen. Tyhjä öljykanisteri. Tätä sinne hyllylle vaan näyttäkseen. Ei ottanut sitä, mutta sen myyn sinne silti. Toinen tyhjä petrolikanisteri. Mä olen sen pois kyydissä, koska sinä et tarvitse, niin tarvitse minäkään. 575 rahaa. Aika vähän tullut osia vastaan, en osaa sanoa, että mitä, pitäisikö tostaa jotain. Katsotaan tästä nyt. Watertankki 9,80. Oh! Kävi sama mikä tuossa. Tuossa tota. Ja toisessa pelissä. Hyvyry cost. Load items in counter console or deliveries will take your items home. Aha. Miksi mä en nyt kotiin tässä varmaan me kuitenkaan enää. Ja mä enää löydä koti reittejä kuitenkaan. Nukkumapaikka olisiko nyt ihan kiva löytää tätä syötä myötä ajella, mutta... Mutta se nyt ei ole vaihtoehto, nyt se on ajettava yötä myötä. Vai tavarata kotiin tosta, mutta... Nyt ei ole perälauta auki, mutta... Mutta ei se haittaa. Miksi mä palasin sinne kotiin? Nyt ei ihan auennut tuo. Se kuitenkin maksaa sen tavaran vieminen sinne, koska mä nyt tossa... Mitään karttahan tässä pelissä ei ole. Mä tiedän, miten mä takas kotiin ajan. En oo pistänyt merkille mitään risteyksiä, mistä on kääntynyt. Joten en ole yhtään varma, että mihin... Jos pääsee sitä takaisinpäin, niin... Oho! Pienoinen ilmalento.
Tää tulee nyt risteys. Farmville. Laitanpa tänne Farmvilleen, jos se tota... Olisiko se sama Farmville, mikä... Missä mä kävin jo. Ei se voi olla se sama... Ja tossa olisi järkeä, että se toimisi silleen. Ujui, tippuu tieltä. Täällä on kaide. Mä en ole mitään haju, missä koti olisi, jos sinne pitäisi lähteä takaisin seikkailemaan. Miten minkä takia mä palaisin sinne kämpille. Mielenkiintoinen. Eli se jotenkin pysy siinä laarissa ne asiat, mitä ne laittaa. Sillä voisi teleporttaa toiseen laariin, mutta en kyllä tiedä. Täällä on jotain taloja. No tuonne pihalle tuota mahtuu tuonne. Ranch. Näitä kameraa tekee kauemmaksi. Ei saisi saada. Täällä varmaan löytyy paikka, missä nukkua. Nukkua yön yli. Valot pois. Mä en tiedä yhtään, kuluuko tässä esimerkiksi toi akku. No. Mitään. Joku se väärinpäin. Täältä pääsi yläkertaan. Täällä on kanisteri. Siinä on vähän petrolia. Ai, tippu alas. Ja sitten aina tankataan suoraan tuonne. Sen takkaan vielä. Täältä löytyy lisää kanistereita, niin tankkaavat sitten tuon. Onko sanotaan, että nurkat läpi. Uusi. Täällä ei ole pökäleitä niin kuin siinä toisessa pelissä. On ne kaluja. Täällä on joku vanha kuormuri. Ei ole sekään kelvollinen tuulimylly. Päivää. Ensiapukitti. Vettä. Lare. Mä tankkaamassa nää tuonne autoon nyt. Missäs toi takaluukku? Tää vesi jää sit odottaa tota. Mä itseasiassa voin tankata sen nyt sen. Noin. Tää lopun voi juoda tästä pois. En voi, koska se meni tyhjäksi se purkki. No niin, mennään raidaamaan mökki sit loppuun. Yläkerta. Ops. Täällä on vettä. Sen mä juon tossa itse. Televisiossa ei saa päälle. Sänky. Siinä voi nukkua. 6 tuntia. Ehkä sen typpäs pahimman yön ohitte sitten. En tiedä. Samannäköisestä maisemasta tässä on niinku saman verran valoa täällä tuntuu olevan nyt kuitenkin muuten. Joo, tosta ei pääse hyppäämään. Okei, polttante ei löytynyt enempää, joten se hoidetaan pois. Veden mä täytin jo. Tynnyrissä ei ole mitään. Petra jäi 0,1.
Ja laitetaan mä sen... Laitoin polttonekorkin kiinni ja laitetaan mä sen vesikorkin kiinni. Laitoin. Ja tuppaa semmosia, mitkä unohtuu aina laittaa. Okei, sitten... Tuolla oli tommonen rikkeinen silta, mikä mua kiinnostaa. Tuota, missä se tie menee? Tie menee tossa. Voi, että tie ei vie tuonne silalle asti, mutta toi näyttää kiinnostavalta. Ei se varmasti ole mitään kiinnostavaa, koska se on rikkinen ollut tie, niin siinä vähän niin kuin kerrotaan siinä sivussa, että mikä on homman nimi. Okei, tuonne silalle ei pääse, se on vaan niin kuin irtonainen silta, joka on täällä. Ei se mene tietäkään, mikä se... Ja koetko, onko se on alapuolta toi tie sitten? Joo, se menee vaan tästä siltä ylitse, mutta tota, ei siinä mitään kummaltakaan puolta pääse kyytiin kuitenkaan. Että siinä mielessä se ei ole sama. Mikähän siinä on särkenyt? Katsotaan, se meni joku joki sitten joskus vai? No ei se kyllä jokikaan voinut olla, kun tää on kuitenkin tolvat pystyssä, mutta miksi tommonen hirvityssilta on tuohon rakennettu keskelle? Ei juuri mitään. Unisaadet johtuu pois. Jano ja nälkä on nyt vähän jossain kohtaa, mutta... Tuolla onkin vähän on juomaa jäljellä ja... Vähän sen on ruokakin jäljellä, joten kyllä tästä ehkä selvitään. Mutta mihin? Sitä en tiedä. Tää on taas joku bunkkerin näköinen laitos. Sekään sinne sisällä. Aukessa. Nyt tuossa taskulamppu kyllä tosi kiva. Täällä on päiviä. Toi syödään saman tien pois. Juomatölkkejä on. Tietokone. Light beer. No sehän maistuu kyllä. Vähän oli lämmintä ja vähän ehkä väljähtänyttä, mutta tuolla on jotakin jännyksiä. Spraymaalia. Patee. Naps. Patee naamaan. Täällä on joku halli. Voimalaitos. Ei kun täällä on ohjussiilo. Siellä on ohjuspötkät tää tuolla. Ohjuspötkät tää tuolla kannen alla. Ja nyt me emme sytytä sitä nyt. En tiedä millä sen sytyttäisikään, mutta... Tää on niin pimiä tätä. Nyt mä eksyn. Aha, tipun alas. Tosta menee toi. Tästä menee ylös. Ai niin, tässä oli kahdet portaat. Tosta tikaputtu. Noin. Rengas. Tuon mä kävin tsekkaamassa. Täällä oli se... Tämä launchihuone. Okei, ei sinne sitten enää ollut. Tutkittavia. Tältä puolelta. On niin pimiä, ettei täällä näe. Täällä on taas kirkas, niin ettei näe mitään sen takia. Offroad tire. Nyt on kahdenlainen rengas sitten matkassa. Parit maalipurkit. Mä olin näkeminen tuolla edessä, että siellä oli vielä jotakin... Jotakin tuossa ihan lähellä, niin...
Vai näinkö näkyy? Ehkä ne olit kalliota sit vaan. Ei tässä oikein ole selvää, että missä on mitäkin. Ehkä ne on näitä kiviä, mitä mä katsoin, että täällä oli odottamassa tutkimusta. Täältä löytyy taas portti. Tuosta päästä varmaan löytyy toinen portti. Tämä on saman näköinen paikka, mistä mä saan kiinni. Tuolla ei ollut mitään sisällä. Pääksä avattua tästä, niin kuin ei pääse. Pitää ottaa täältä ulkopuolelta. Mutta tässä kohtaa me jätämme tämän seikkailun. Ja palaamme ehkä myöhemmin. Hei hei.